sitten. Rynnäkkökänni. Rynnäkkökänni. Let's roll. Mulla oli AVP siellä, jos et huomaa. No mitä vittu sillä tekee? Tää on one tap mäsi, kato, kohta tärähtää. Kohta sattuu Juho leuka. Ei oo päähän. Oksi. Vittu! Pistu paskas on saintila! Nessu käteen, nessu käteen! Ei vittu! Tossa vissi tää määkin taika. Tuo suolainen jätkä. Häh, mä oon iloinen. Siis, tiedät sä voit maistaa sen suolaa. No niin vitu määkki, vittu susta on mikään. Tee jotain. Suola. Mikä suola määkki? Mä oon iloinen. No niin vitu määkki! Ramp, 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 ramp. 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 You said it's business. Ei vittu kyllä sotti tuosta hyvästä. Oh, sotti. Ei vittu kyllä nähti. Yes! Vittu! Tää helvettiä. Oh shit. Oh shit. Okei, okay, hän tuli. Tää on paska peli. Oh shit. Oh god. Nice. Oh my god. Oh my god, bot idiot. Flashbang. Oh. One HP one. Nice. Missä mashuppi? Ollaan olla 7 vegaani, vegaani. Moro! OS. Ei vittu. Ovilla. Yes, yes. Fuck! Kuoli oma naatti. Voi vittu. Ei vittu! Ei vittu, se on kova! Juho tänään kyllä on ekstra suoleen. Heti kun kaksi parvias Teamspeakissä, niin tupla suole. No vittu, yhden säkin on tarpeeksi. Vittu, sit kun tulee vielä kaksi, niin ei saatana. Meillä on siinä molemmat parvias yleä, kun tulee suola painaa. Vittu ei kyllä ikinä. No niin, nössi. Hei. Yhdessä parveissa on liikaa, vittu. Suokin pitää koko ajan niskaleita. No mitä helvettiin, pari nukettiin hävi. Tulee liikaa niin paljon jo, että... Pari nukettiin hävi. Niin vittu, pari nukettiin, oh! Kun on kaksi parveja. Vittu, sehän on vittu potenssi 4 jo. Hei, meillä onkin mikä. Mitä vittua sä teet? No niin, heti myyty.